No niin, nyt olen matkalla menossa tekemään haastattelua artistista nimeltä Pastilli. Mikä semmonen nimi on? I don't know. Ja näitähän nyt on näitä mukana nousevia artisteja. Mutta nyt matkalla ollaan ja katsotaan mitä meillä sitten on Pastillilla sanottavaa. Niin, hyvää iltapäivää. Mikäs tämä juttu, tää Pastilli sitten niinku on? No Pastillihan on nyt ihan piakkoin breikkaava uusi artisti. Ja tässä niin mielenkiintoista on se, että musa tulee olemaan kovaa. Ja mutta hän ei halua niin millään lailla olla julkisuudessa, kuten näette. Hän myhäilee tuolla taustalla vaan diskoklipper-ämpäri päässä. Et mä olen luvannut toimia puhemiehenä tässä ainakin uran alkuvaiheessa näin. Että eli hän on se the thing ja mä oon vaan semmonen taustajoukko täällä hillumassa ja tekemässä pöljäilyä kaikkea. Mutta joo, meidän siis tarkoitus olisi tässä haastattelussa, niin kun sä itse pyysit tämän haastattelun meiltä, niin olisi tarkoitus markkinoida tätä meidän projektia tai hänen projektiaan pääasiassa. Mä voin sanoa välillä vain se meidän, mutta kyllähän tämä Pastilli on tämä juttu. Ja kiitos muuten, kun lähetit nämä kysymykset etukäteen, että mä voin vähän luntata, että mitä mä oon tänne kirjoittanut jotain. Ja mä kyllä saa omasta käsialaistani selvää esiin. Mutta tää on Pastilli, nouseva artisti joka tapauksessa. No, kerro nyt hieman taustaa Pastillista ja sinusta. Niin, no me ollaan tunnettu siis pitkät pätkät ja me tehtiin muutamia vuosia sitten jotain biisejä yhdessä, mutta nyt me oikeastaan löydettiin toisemme silleen pitkän ajan jälkeen uudestaan. Aloittiin tuossa oikeastaan viime joulun aikaa ruvettiin tekemään enemmän musiikkia. Tämä on lyhykäisyydessään tämä meidän story. Ja eli Pastilli ei siis aio koskaan näyttää kasvojaan? No näin on puhuttu, että hän ei tule näyttämään kasvojansa eikä keikkailemaan koskaan. Hän on ujo tyyppi ja mä oon se suulaampi tyyppi ja mä oon se komeampi tyyppi. Sen takia hän on ämpärillä. Ei vaan, nämä on aina kaikki tosi tyhmiä vitsejä, että näistä ei kannata sinänsä välittää. Mutta joo, näin me ollaan vähän puhuttu, mutta koskaan ei tiedä, että mitä tulee tulevaisuudessa tapahtumaan. Saadaanko me Pastilli tuonne jonnekin stagelle tai jonnekin areenoille tai muuta, mutta pääasiassa tässä on nyt se kuitenkin, että musaa rupeaa tulemaan nyt ihan piakkoin, siis kaikille musa-alustoille. Siellä on Spotifyt ja Tidalit ja mitä kaikkea nyt onkaan, niitä satoja tuhansia erilaisia. Että siellä me ruvetaan olemaan, plus sitten tietenkin netistä pystyy bongaamaan näitä meidän videopätkiä ja musaakin sitten löytyy. Ja että tämä on lähtökohta siihen, että näin me lähdetään rakentamaan tätä juttua, tai näin hän lähtee rakentamaan tätä juttua. Mutta se, että tullaanko me koskaan näkemään häntä keikoilla, ei voi tietää. Miettikää, Kiss aloitti naamiot päällä, Keko Salata teki naamio päällä ensimmäisen levynsä. Sitten on Leevi and the Leavings, nehän ei keikkaillut koskaan. Ne on ihan hirveässä suosiossa. Toivon mukaan Pastilli jonain päivänä samanlaisessa suosiossa, musta olisi tosi upeeta. Mutta se, että nähdäänkö häntä keikalla koskaan, no lyökää tuohon pari miltsiä käteen, niin varmaan lähtee kuule keikalla. En mä usko, että se on mikään haaste siinä vaiheessa. Ja sinä olet siis P. Kaavilainen. Kyllä. Minkä ihmeen takia sä siis hoidattaa kaiken puhumisen ja toi yksi vaan lymyilee tuolla taustalla? No tässä on siis semmonen juttu, että mä olen niin sanottu puhemies meillä, koska mä oon tottunut esiintymään. Mulla on siis pieni julkisuustausta 1 vuotta sitten, niin mä oon ollut paljon TV:ssä, radiossa, lehdissä ja mä oon nyt tottunut olemaan esillä. Mulla ei tämmöistä videohaastattelut haittaa pätkääkään. Et mä oon tässä tuolilla kotona nyt, tai siis mä olen kotona tällä hetkellä, mutta kuten huomaat, mä olen hyvin rennosti kuin kotona niin tässä. Niin tää on mun juttu, että mä puhun ja toi tekee musaa. No mä en ainakaan tunnista sua. Ja ees toi P. Kaavilainen ei sano mulle siis mitään. Mä en netistäkään löytänyt mitään tietoa susta. Niin siis, no sehän on salanimi, mutta se on tosi haastavasti keksitty salanimi siis sille, että se on tosi vaikea yhdistää erääseen tai siihen mun oikeeseen nimeen. Se on
tein sen tosi haastavaksi. Netistä ei kyllä tällä hetkellä löydy mitään P-kaavilaisen. Mutta sitten rupeaa löytyy pikkuhiljaa siis kyllä. No ei löytynyt. Ja Pasteli, pakko kysyä, mikä sulla on päässä? Mähän vastaan tähän näin. Siellä vaan lymyilee. No, kuten noista Pastelin promokuvista olette nähnyt, mitä hän on tehnyt, mitkä on ollut jo nettisivuilla ja pitkä aikaa auki ja Facebookissa, joka paikassa, Instassa ja tolleen. Niin siellä on siis, hän käyttää sitä, että hänellä on niin diskopallo päänä. Ja siinä on sitten aurinkolaseja ja muuta ja näin. Niin hän kuulee ihan itse askarteli. Jonotti tuolle Tokmannille ämpäriä monta tuntia. Ja sitten hän päällysti sit tuolla diskopalloteipillä, niin sen takia hänellä on tää päässä. Ja sitten jos haluat kysyä, mikä mulla on päässä, niin tää on siis Totoro. Tää on erittäin tunnettu hahmo. Mun kaveri on tehnyt mulle tän pipon, siis musta on ihan makea. Eiks vaan? On. On. Toi tuli tosi vakuuttavasti, mutta ei tullut. No, kauanko te olette tunteneet? Ja onko teillä jotakin muuta suhdetta kuin tää musiikki? No mä sanoin tossa jo, että tosiaan 13 vuotta ollaan tunnettu suurin piirtein, eikö se ole näin? Joo, nyökkäys. Ja muuta suhdetta ei ole, että me ollaan ihan vaan kavereita ehdottomasti, että ei lähdetä mitään semmoisia, ei päädytä 7 päivää lehtiin millään suhdepaljastuksilla. Kavereita ollaan ja kavereiden kautta ollaan tutustuttu. Ja oikeastaan tää on vaan niinku sitten tää musiikki on se, mikä on nyt niinku oikeastaan niinku yhdistänyt meitä monen vuoden jälkeen. Mä voin sen verran avata tätä meidän suhdetta tämän musiikin kanssa, että vaikka me ollaan tunnettu se pitkä aika, niin joitain vuosia, mä väittäisin, onko 2-3 vuotta sitten, about, Pastille teki silloin niin kuin eri salanimellä musiikkia, niin mä kirjoitin sen, mä haluaisin kokeilla kirjoittamista. Mähän oon kirjoittanut siis kirjoja, niin en tosiaan P. Kaavilainen nimellä kuitenkaan, vaan ihan jollain muulla nimellä. Saatte ihan itse päätellä siellä, mikä se onkaan. Ja mä haluaisin kokeilla sanottamista, ja me tehtiin pari biisiä silloin, ja itse asiassa se yksi silloin muutama vuosi sitten syntyneestä biisistä, se nyt sitten taitaa olla kuitenkin meidän ykkössinkku, jos nyt pitää nämä meidän listaukset paikkansa, mitä me ollaan tässä väännetty, tai mitä Pastili on vääntänyt, niin siihen on myös ollut arvovaltaisia tämmöisiä valtuuskuntia ollut äänestämässä näitä, että mitä biisejä sille levylle tulee. Niin, ja tää on muuten hyvä, koska siellä levylle tulee 13 biisiä, ja me ollaan 13 vuotta tunnettu, että se on nyt jee, meille kummallekin. Mutta tossa sitten oikeastaan niin kun, viime joulun tienoilla me taas nämä tyhmät päät, eli ämpäri ja pipo lyötiin yhteen ja ruvettiin tekemään biisejä. Silloin meille rupesi tulee oikeasti silloin me oikeastaan löydettiin tää Pastili-homma, tai hän löysi Pastili ja mä löysin tämän kirjoittamishomman. Eli mä siis kirjoitan osan hänen biiseistään, osan hän kirjoittaa itse. Hän siis säveltää ne biisit ja soittaa ne ja näin. Tää on niin siis tälleen, mulla on kyllä täällä pidempää historiaa kohta sit kerrottava, mutta joo. No kerros vähän, miten nämä teidän biisit sit syntyy. No okei, tää on nyt siis pitkä storia, mutta sen otamaan mua kuivuu suuvit täällä, niin mä otan vähän kahvia tässä välissä. Niin. No mitenkä nää se syntyy? Tää on niin kuitenkin hupassa tää tarina, että mulla on siis semmonen kartano mun puolisoni ja mun 2 hyvän ystävän kanssa ja heidän lapsensa kanssa myös tietenkin. Ja se on niin meidän vapaa-ajan asunto tuossa Juupajoella. Ja mulla sattui olemaan aika pitkä joululoma tossa viime jouluna ja mä menin sinne, joulu oli varmaan vasta jo alkuviikosta. Mä menin torstaina sinne ja mitäs mä sinne vähän viiniä sitten joinkin. Joo, sen mä voin sanoa, että yksikään biiseistä sanotuksista ei varmasti ole syntynyt täysin selviin. Että kyllä siellä aina joku viinilitra mennyt tai jotain muuta. Mutta me satuttiin sitten Pastilin kanssa olemaan siinä niinku yhteydessä WhatsAppissa ja sitten mä niinku vaan heitin, että heitä mulle joku sana, ihan yksi sana, että mä kirjoitan, että mulla on nyt pitkästä aikaa olisi kiva kirjoittaa joku biisi. Ja hän heitti mulle sanan laastari. Mä no niin, helpompa sana heitikin siitä, että mä rupean tästä rustaan biisiä.
Ja siinä kävi sit sille, että mä kirjoitin itse asiassa 2 Laastari-nimistä biisiä. Toisesta toi nappasi heti ja toinen sitten, kyllä siitäkin taas taidettiin jonkinnäköinen biisi tehdä. Okei, se Laastari-biisi ei nyt päätynyt tälle levylle, mutta katsotaan tuleeko se joskus tai jotain. Mutta sitten me intouduttiin sit niin paljon, että multa rupesi tulee niinku tekstejä tosi paljon. Ja mehän tehdään silleen, että mä kirjoitan tekstin, mä lähetän sen. Niin ja siis tämähän on niinku hullunta, että me tehdään kaikki etänä. Eli mä yleensä olen siellä kartanolla, hän on täällä kotonansa, tai siellä kotonansa. Ja mä lähetän sitten sähköpostissa sen tekstin hänelle. Hän joko tykkää tai ei. Tähän saakka se on noin 90% mun sanotuksistani tykännyt. Sitten hän istuu pianonsa ääreen ja lurauttelee sen biisin ja lauleskelee sen siihen. Ja parhaimmillaan siis me ollaan saatu varmaan jo biisit suurin piirtein valmiiksi, varmaan jo tunti tai jotain mennyt, että on ollut valmis biisi. Toki hän sitten hän käyttää jotain musiikkivimpaimia, koneita, mitä liekkää, älkää kysykö, multa ei ole mun alana, vaan kyllä sanottaja. Niin vetää sitten koneella niitä taustoja ja erilaisia instrumentteja, ja sitten meillä on niin valmis biisi. Ja sitten me tehtiin näitä biisejä siis ihan hirvittävä määrä. Siis me tehtiin varmaan niin 6 viikon aikana yli 30 biisiä. Miettii, että hänellä on omiakin biisejä ollut valmiina. Ja sitten me tehtiin näitä biisejä lisää. Ja sitten meillähän tuli, tai sanotaan, että hänelle tuli enemmänkin sellainen valinnanvaikeus, että mitä me tälle levylle nyt otetaan sitten. Että ei me voida tehdä semmoista megalevyä, missä on 35 biisiä. Se piti vaan valita siis se 13 biisiä. Näin, mutta siinä valikoitu erittäin hyvät biisit. Mä oon tosi ylpeä siitä, niistä, mitä sinne tuli. Ja osa biiseistä on siis tosiaan sillä, että mä oon kokonaan sanottanut ne. Hän kyllä tekee aina siis, muuttelee mun sanajärjestystä ja jotain pieniä viilauksia. Ne sopii hänen suunsa sopiviksi, joka on musta hienoa, että hän suoraan tee niitä silleen, että ne olisi vaan pelkästään sitä mun sanotuksesta. Ja sitten joskus toi käyttää vähän rankkaakin kättä, että sitten siellä on vaikka yhtäkkiä vaan 50% enää mun sanotusta, joka on mulle fine, koska alkuperäinen idea on ollut mun ja hän. Ja siis toihan on hulluinta, miten hän nappaa niistä biiseistä kiinni, että mitä hän niille tekee sitten. Että mä saatan lähettää sille homohumpan ja yhtäkkiä sieltä tulee maailman kaunein pianopalladi, jossa lauletaan homoudesta tai jostain muusta. Niin se on ihan uskomaton, mitä tuon aivoissa tapahtuu ja mitä sitten siinä pianoonsa vie oikeasti, niin se on jotain ihan käsittämätöntä. Ja sitten meillä on osa biiseistä on silleen, että tuolla on ollut vähän vanhempi teksti ja hän on heittänyt mulle, että tsekkaa tää teksti vielä kerran, että mitä sä tekisit tälle. Sitten mä oon tehnyt sinne pieniä viilauksia ja sitten sitten yhtäkkiä se tulee joku reggae-biisi sillä, että selvä, niinpä tietenkin enpä tästä odottanutkaan mitään reggae-biisi, mutta reggae me saatiin. Mutta sehän tässä on hienoa, että me ollaan tehty siis, no tämähän on sanotaan, että tämä levy, eli tämä Rasia, mikä nyt tulee sitten syksyllä, niin tässähän on aika, tässä on kivaa poppia, tässä on kivaa tanssimusaa, muutama ballaadi, vähän reggaeton tyyppistä poljintaa, hirveän hyviä kesäbiisejä on tulossa. Mutta meillä on siis meillä on varastossa, siellä on räppiä, siellä on countrya, siellä on oikein kunnon teknoa, siellä on siis ihan uskomattomia pianoballadeja ja semmoisia oikein ranteita alkubiisejä ja muuta, mutta upeata kamaa varastossa tällä hetkellä. Mutta tosi kiva, että me saatiin tai hän sai tuon levyn tehtyä ja näin. Ja sitten kun mä mainitsin tosta, että homopoppia, että okei, näissä biiseissä on monissa biiseissä, musta on ihana mä rakastan sanottaa siis homopoppia. Mä puhun homopopista ja mä en tosiaan tiedä, mitä sieltä tulee. Mutta sitten pitää miettiä, että okei, miespuolinen pastilli laulaa usein miehistä, mutta sitten kannattaa teidän kuulijoidenkin miettiä sitä, että ei se ole aina pelkkää se, että olisi jotenkin mies, vaan se on yleisestikin vaan puhutaan rakkaudesta, suhteista, jättämisestä, pettämisestä, kaikista tämmöisestä, että ei kannata ajatella niin pienellä geneerisellä marginaalilla, se on vaan mies ja mies, vaan tämä musiikki on kaikille ja te kuulijat sen tiedätte, mitä se on.
Okei, eli teille on siis tulossa niin kuin, homopoppia, kesäbiisejä, vähän regeetä, pianopalladia, siis countrya. Tää on niin laaja kirjo siis niin kuin eri tyylejä, että nyt mä kyllä todella alkoi kiinnostaa ja siis haluaisin kysyä, että onko mulla siis mahdollista vähän kuunnella tätä, saada jotakin pientä maistiaista. Siis totta kai, tuu tähän istuun, niin mä annan sulle kuulokkeet tosta noin. Mä pistän tuolta soimaan. Sä oot rekkamies, mun teiden ritari. Mä otan sua kotona keräpykkikorin. Sä oot rekkamies, mun teiden ritari. Mä otan sua kotona keräpykkikorin. Siis tämähän on hyvä! Siis wow! Tästä tulee siis kesän hitti. Niin, aivan, että tätä niinku turhaa tehdä eikä haluta tehdä tätä, että tää on se mitä me tehdään, mitä me halutaan, että niinku ihmisillä on kivaa ja ne tykkää, että me saa nauttia hyvästä musiikista ja näin. Tää on kyllä yksi meidän sinkuista siis tulee olemaan tää biisi, mitä äsken kuultiin. Mut se pitää olla ihan hyssyys sitten. Onneksi et osannut sanoa ja yräillä sen enempää. Mä oon aivan täysin pidän salassa tämän ja tämähän siis korvamadoksi jäi. Niin, se on tarkoitus. Kyllä. Mitenkäs tästä nyt sitten eteenpäin? Miten tää homma etenee ja mitä siis tulee seuraavaksi? No nyt mä alan kanssa lunttaa noita aikatauluja ja muita, että Niin. No ensimmäinen sinkku tulee nyt siis 24.4. kello 0001. Eli siellä sitten kaikki vaan kuuntelee, se ainakin, no varmaan Spotifyssa ehkä yleisimmistä se löytyy, mutta tosiaan perjantai-aamuyöstä se löytyy sieltä. Ja ei nyt paljasta vielä sinkun nimeäkään tässä vaiheessa, mutta hemmetin hyvä sinkku sieltä tulee. Sitten tulee toinen sinkku, tulee toukokuussa isoa, sitten tulee kesäkuussa ja heinäkuussa. Sitten katsotaan vähän miten menee, mutta syksyllä tulee kokonainen album, eli 13 biisiä tulee siinä vaiheessa sitten soitantaan kertaa. Ja me tehdään siis jokaisesta biisistä, että aina Pastilin sivuilta löytyy sitten tulee teaserit. Tämmöiset videopätkät tähän kertaan lyhyesti biisistä, minkä biisi on tulossa ja muuta. Mutta tää olisi niinku tämmönen suunnitelma meillä tässä vaiheessa. Hei siis kiitos loistavasta haastattelusta. Saitte siis musta aivan ykkösfanin. Mä oon ihan varmasti heti ekana kuuntelemassa teitä 24.4. kello 0001. Nytten R. Hantala kuittaa. Hyvää päivänjatkoa. Mä toivotan kovasti onnea ja tsemppiä teille molemmille. Ja diskopallolle. Kiitos. Mahtavaa.